Terve, mä oon Jenni Rutonen, Jenni Rutonen Design Oy:stä ja mä kävin Talentreen Ripari 2.0. Päällimmäisiä fiiliksiä sieltä jäi ehkä se, että miten auki ihmiset uskalsi olla. Ja se oli kauhean hyvä asia. Että yllättävän nopeasti löytyi semmoinen luottamuksen ilmapiiri ja se ei jäänyt todellakaan semmoiseksi pintajutuksi, vaan sukellettiin heti sinne syvälle. Ja ihmiset uskalsi ottaa vastaan sen, mitä sä kerroit, ja uskalsivat myös itse sitten olla hyvin aitoja. Ja se oli kyllä hyvä kokemus, että minäkin yksin yrittäjänä, niin aika paljon on aikoja tässä pajalla, että ei ole ketään kenelle jutella. Välillä on aina pajakaveri, mutta se on kuitenkin tietyllä tavalla vähän eri asia. Ja siellä oli uusia ihmisiä ja kaikkien kanssa jotenkin heti löytyi se yhteinen säveli, niin se oli hirveän kiva kokemus ja antoi paljon ja herätti paljon ajatuksia myös. Ja sitten kun tapaa aina uusia ihmisiä, niin syntyy uusia ideoita ja uusia kontakteja ja niin täältäkin löytyi sitten sekä yhteistyökumppaneita että myös semmoisia hengenheimolaisia ja se oli oikein mukava asia. Kerrotko vähän, minkälainen se toteutus oli tai mitä te päivien aikana teitte? No me oltiin aina jossain ihan muualla kuin sisätiloissa tai toimistotiloissa, että me lähdettiin, usein oltiin luonnon keskellä, että se oli aina 3-6, että pääsin niinku semmoisella vähän lyhyemmällä työpäivällä, että karkas töistä hetkeksi ja vietti aikaa siellä ihmisten kanssa. Ja se oli semmoinen, Suvi esitti tosi semmoisia niinku napakoita kysymyksiä, mitkä pisti ajattelemaan. Ja siellä oli oikeasti aikaa myös ajatella niitä asioita, mitkä sitten taas helposti jää semmoiseen, että niitä vaan pyörittää takaraivossa joskus iltaisin itse, eikä niitä oikeastaan puhu koskaan. Ja siellä sitten pääsi sitten juttelemaan niistä, niin se oli aika semmoinen hyvä asia. Oli aikaa sille